puhutaan vähän erilaista setistä, nimittäin Fabulan 3681 huvipuisto. Tervetuloa Legoomoon, minä olen Mikko. Lego julkaisi Fabulan settejä vuodesta 1979 vuoteen 1989. Tämä kyseinen setti on vuodelta 1985, eli sieltä puolivälistä. Fabulan setteihin hyvin olennaisena osana kuulu eläinhahmot, jotka oli nimetty. Niille oli selkeä taustatarina. Ja tarina oli oikeastaan myös mukana kaikissa seteissä. Haluttiin rohkaista rakentaa omia tarinoita, tehdä omia tarinoita. Ohjeet ei ollut perinteisiä Lego-ohjeita, että laita palikka A, B päälle ja niin poispäin, vaan nimenomaan siinä kerrottiin tarinaa, jossa nämä hahmot rakensi kyseessä olevaa settiä. Nykyisin Billundin Legolandissa on alue nimeltään Duploland. Mutta kun sitä katsoo hiukan tarkemmin, niin se näyttää enemmänkin Fabulandilta kuin Duplolandilta. Siellä on hyvin tyypillisesti näitä ikkuna- ja ovielementtejä käytettynä, rakenteet on hyvin samankaltaisia. Ja alun perin se itse asiassa oli Fabuland. Vaikka Fabulan settejä ei varsinaisesti enää julkaista, Fabuland siis elää Legolandissa edelleen. Toki vuoden 1989 jälkeen on julkaistu useitakin erilaisia tämmöisiä sarjaa kunnioittavia settejä hahmoista ja ylipäätään Fabulandista, koska Fabuland on ollut Legolle hyvin tärkeä sarja. Se, miksi me puhutaan tänään tästä kyseisestä setistä, niin johtuu siitä, että tietysti tämä on hieno Fabulan setti kaiken kaikkiaan, mutta tällä on pieni historia ja tarina meidän perheessä. Tämä setti on julkaistu vuonna 1985. Nyt en ole ihan varma, täyttä muistikuvaa ei ole, että puhutaanko vuodesta 1985 vai 1986. Mutta mun pikkuveljeni Olli oli silloin 2-3-vuotias ja äiti hänen puolestaan laittoi arvontaan lapukkeen menemään ja sieltä tuli palkintona nimenomaan tämä kyseinen setti, mikä meillä on tässä pöydällä. Vuosia tästä on kulunut, tämä on ollut itse asiassa vähän niin kuin piilossa ja sekaisin, mutta tuolta siskon perheen kautta viime vuonna sain läjän Legoja ja sieltä rupesi löytymään näitä osia ja silloin saan ajatuksen, että hei, nyt me palautetaan tää kasaan. Melkein kaikki palat oli siellä tallella. Muutamia osia jouduin tilaamaan. Täällä oli esimerkiksi nämä arkun kannet, jotka toimii markiiseina, niin on uusittu. Ja tarroja paloissa ei ollut, niin Brick Sticker Shopista tilasin uuden tarra-arkin tähän settiin. Tää on nyt menossa joulupakettiin. Olli, veli, ei tiedä vielä tästä yhtään mitään, mutta että toivottavasti tuo sinne iloa joulunpyhiin, kun pääsee tätä kasailemaan. Yksi iso perustatekijä Fabulan seteissähän on nämä hahmot. Tässä setissä tulee mukana 4 Fabulan hahmoa. Siellä on Kyösti Kettu, Kaisa Kissa, Aapeli Apina ja Pasi Pesukarhu. Meidän perheessä hän ei ollut Pasi, vaan jostain syystä häntä kutsuttiin Ville-Veikko Salmiseksi. Perustarinahan tässä setissä on se, että Kyösti Kettu on huvipuiston hoitaja, vastaa laitteista ynnä muuta. Ja nämä 3 muuta on sitten niitä huvittelijoita, jotka siellä puistossa kiertää, nauttii kupposen kahvia ja jäätelöä ynnä muuta, mitä siihen huvipuistohurvitteluun sitten kuuluukin. Ohjeet tosiaan Fabulan seteissä on rakennettu aina vähän niin kuin satukirjan muotoon. Alkuperäisiä ohjeita tähän en löytänyt, niin täytyy mennä tulostettavalla versiolla. Mutta ajatus on kumminkin näissä ohjeissa se, että siellä on kuvassa kerrottu, että mitä palasia tulee ja sitten kerrotaan sitä tarinaa. Viedään se rakentaja mukana siihen syvälle tarinaan. Tämä setti on rakennettu 3 eri pohja-alustalle. Sitä pääsee siis helposti muokkaamaan jo ihan sillä, että sijoitetaan näitä vähän eri järjestykseen. Isoimpana palasenahan täällä on tämä maailmanpyörä, johon voidaan sitten näitä hahmoja laittaa myöskin kyytiin. Siellä alakerrasta löytyy myyntikoju. Toisena isompana palasena on tämä liukumäkiosa. Rappupalasia ylös tänne ja sitten vilkkaasti alas toiselta puolelta. Täällä myöskin on tämmöinen myyntipiste alhaalla. 3. pienin levy on niin, että siinä on karuselli, kahvipöytä, molemmat nätisti aurinkovarjojen alla peitettynä.
Osia tässä setissä on kaiken kaikkiaan 99 kappaletta. Ei mikään mahdottoman suurikokoinen setti palamäärän mukaan, mutta Fabulandillehan on tyypillistä, että se koostuu tämmöisistä isommista komponenteista. Eli Fabulanhan on sijoittuneena siellä Legon mallistossa duplojen ja perusleikojen väliin. Eli nappulakoko on jo perusleikoja, mutta sitten käytetään helpottaa sitä rakentamista näitä isompia kappaleita. Eli vähän sama ajatus kuin tänä päivänä puhutaan Juniors-leikoista, mutta että Fabulan on ollut selkeästi oma settisarjansa. Juniorsseissahan käytetään monesti samoja teemoja, mitä sitten myydään myöskin niin sanotusti normaali Lego-setteinä. Nyt on aika pistää setti palasiksi, pakata joulupaperiin, lähettää joulupukille, jotta se löytää perille jouluaattona ja toivottavasti tuo runsaasti iloa. Hauskaa joulua kaikille!